Alavuudelle lähdetty. Tässä just Riksu ABC:llä pysähdytty vähän vetää lounasta. Ja tässä on Main Mechanic. Ja siellä menee The Torttu. Hei, kato kameraa äkkiä. Tää on hyvä. Yes. Mä sain, tai te saitte Tortu hymyä, se on harvinaista. Se on TNT, tätä Dynamite. Team katastrofi. Se olisi niinku Nissispehi sanoi. Mulla kävi ihan sama, että on Nissispehi tiimi. Grande katastrofi. Tää on luksusta, kun saa ottaa lonkkaa vaan täällä yläpedissä ja auto ajetaan. Nyt olemme laskeutuneet tänne alavuuden varikolle. Siinä näkee MX-1 ykkösjysy hiippailee takavasemmalle. Varikkoelämää lauantai-iltana. Tässä on vähän pimeetä, mutta tossa ei se the red plate. What's the feeling for the tomorrow race? It's really good. I'm gonna get the win, and my friend here is gonna take the medal this year, so he needs to do well. Oh, who? Oh, René Rand, you know the goon, the biggest gooner. René the Goon. Yeah, of course. Se olisi herätty kisa-aamuun. Oi. Äänien perusteella siellä MX2 ja justiin reenejä tai aikaa jo. Niin tästä näin pikkuhiljaa aamujumpan kautta kamat päälle ja baanalle. Hei, pitäis mennä ottaa pyörää ulos autosta. Siellä alkaa kohta treenit. No nuo reenit vaikka. Kaikki mitä sulla olisi paremmin. Valmiina kuin lukkarisota. Hävinnyt vaimennut. Nyt saatiin Silanderilta haverisella top 10 siintää mielessä. Itse direhtööri Karttaa vähän. analysoi. Äijä tyrkkäs. Kova veto. Niin, kato näillä jammuilla pääsee. Ei juma. Sen paikan niinku, mitä sanotaan Strömsöksi. Joo. Eikö mene niinku siellä? Masa menee. Tän hurun perään mä lähdin aikaa, jos sekalkiaikaa, kun mun räjähti takaiskari. Totta kai se tuli. Nyt kulkee vittu, jos Nyt. ei tuu tolppa niin. Nissispehi, mekaanikko siellä ja Silvennoinen hieroo vähän ensi kaudelle diiliä. Pakko kysyä ihan ekaksi, että milloin sä oot viimeksi ajanut? Näin kun sitä voidaan sitä nopeampaa. Eka erä vedetty ja ei nyt ollut kovin hyvä suoritus, että ainakaan startissa, että siinä oli joku 13, että jäin toiseen mutkaan aika hyvin pussiin ja putosin siinä ja siitä sitä kuuluisaa vinttikoirakisaa
maalis sit kutonen ja ette täytyy nyt tokas edes koittaa ottaa parempi startti, että pääsis heti sinne kärkeen, niin olisi sit hyvä siinä vetää kovaa skabaa. Ei mitään, toisessa erässä taas kaasu. Tokas eräs parempi startti, mut välivapaa mutka se kaadui ja siinä pääsi, just oli tehnyt hyvän nousun, niin sit taas kuittas samat jätkät ohi ja ei oikein, ei ollut niinku, ei tosiaan oo ihan niinku mairitteleva. Ja nyt Imatralla on sit 13. päivä viimeinen osakilpailu ja tässä kuitenkin ollaan nyt tässä pisteessä 3. mitallista taistellaan viimeisessä kisassa ja täytyy nyt koittaa nyt vielä vähän satsaa ja petraa tuohon loppuun. Joka tapauksessa on ihan silleen tasainen kausi ollut ja vähän ylä- ja alamäki, mutta ei siinä mitään. Vikas osakilpailussa vielä veivataan ja sitten katsotaan mikä on tulos. Kiitokset taas Tortulle ja Teemulle, että ne piti pyörän mintissä, ettei tarvinnut vetää vaan. Kiitoksia jätkät ja muutenkin kaikki tukijat ja sponssit, ketä on. Imatraa sit vielä veivataan isolla kaasulla. Kato, jumaliste on komia. Voiko vitutukseen kuolla? Ei voi. Oikeesti niinku säälittävää räpellystä. Pääsit vetää tää. Saatana. Perkele! No oli tällaiset kisat tällä kertaa ja Jutila sanoi mennään eteenpäin ja Imatra tärähtää vettä. Paskahousus. Yeah, now I have to say that I'm not so happy for this race today and yeah, it was so säälittävä räpelys, you know. The riding was so bad and yeah, I didn't like, the feeling was so, didn't like it at all. Know the feeling when you just want to. We are just on my own way to the home and vitsi, tää on kyllä, ei kukaan jaksa kuunnella tämmöstä. No ei jaksa saada. Se oli siinä. Up to the next.